Näkyykö kellainen assignments missä? Tulee vasta ensi viikolla. Aa joo. No siitä anyway oli jo se pätkä, niin vittu lerba joulupukkina, äitkä. Nice. Mitä vittua? Tota mä oon aina odottanut. Jep. Ai vitsi, kun tää näyttää noin lähellä olevat menikin. Tää on ihan... Jes, hyvä. Mahtavaa. Katsos nostaa vielä. Tää kyllä, okei, toi kusee toi, mikä ilmoittaa, että kuin lähellä on. Tää ihme nykimis nyt, kauheita FPS-droppeja tuli. Ilta. Moi. Hei. Mitä? Tervee tulemasta. Meikä kato liukkuu, niin mä tota shift-kontrollia niinku... Sit juoksusta ja sitten alaspäin. Oho. Skatterilla ja jälkeen. Mitä? Ei, mitä helvettiä. Mä ammuin metrin ohi, hedu. Ei vittu sitä vitutta. Ovi, ei, siellä on vasemmalla, vasemmalla. Ei vittu, kuka siellä? Se on siellä välissä. Nice. Get to that objective! Ei vittu!
Tulos. Täällä on ehkä turvallista. En tiedä, kuoletko ite? Saanko sinut ylös? Nois! Pistä minutkin vielä. Joo. Kiitos. Ihan vitun breidi. Pommi on räjähtämässä sekuntia aikaa, niin vittu. Meikä rivaivaa. Hei Bugi, mulla oli äsken AKS 51 kuntia. Tää on vielä äijä, sinne takana. Jengi oikeesti huomaa ihan vitun paskasta mun bekoneet. Voi vittu. Oikeesti ainut kulma mitä mä näen. Tuo. Vähän osu. Vein. Ei mennyt rikkinä. Nyt on meikällä hyvää paikka, jos joku haluaa tulla. Spawnata tänne. Työtä sniperit vittu. Onks ne mannut? Edu. Vittu kun ei pysy hengissä niinku sekuntiakkaan, niin paska vähän mut ioni laakki. Tai siis tota... Hedu? Hedu? 4 Hedu, mitä vittu?